Heräsin juuri. Kello on 10 aamulla ja nyt on keskiviikko. Mun nenä on ihan tukossa, koska mulla on siitepölyallergia ja näin. Kyllä se sit lääkkeellä aukee, mutta tästä nostaa ylös. Jees, mä saavuin Tampereelle ja on vastoinkäymisiä. No niin, kiitos. Ihan hitosti kamera. Joo, pudokas tekee vielä se, että sillä kameralla ei ole mitään muuta kuin mun aiemmin kotona kuvaamat pätkät. Jatkan sitten puhelimella. Tunnin päästä aukeaa ovet. Ja toi kenttä täytyy faneista. Oh yeah! Vähän jäämme jonoon, koska kello on 3 ja ovet aukeaa vasta tunnin päästä. Niin mä en oo semmonen Hilmu-fani, että mä haluaisin etuudentiedet. Mä oon ollut sen verran monella keikalla nyt vietetty. Ja tosiaan siis mä astin tälle keikalle niitten deluxe-liput live-tospeliin. Lähietäisyydeltä Robinin tulen näkemään. Plus mä yritin vielä akkreditoidakin tänne, mutta se ei oikein onnistunut. Ei hyväksytty, mutta Okei, mä kysyn jotain. Kuvaks? no kuvan. Kammerfestistä terveisiä. Ihan loistavaa. Terveisiä sitten Robin Pakkaleen kanavalle. Tässä on meitsi. Siinä on teitsi. Päivä on purkissa ja oli oikein mukava päivä. Ja tapasin Robinin, hän oli oikein mukava ja muistinut. Tapasin myös ihan Helmet, jotka oli myös tosi mukavia liikkoja ykskata. Ja muuten tosi peruskeikkafiilis. Nyt tässä maagisesti muuttui tausta. Mä olin siis täällä myös viime vuonna, joten siihen verrattuna tää oli kyllä parempi. Vähän jännittää, ehdenkö mä bussiin. Mä en yhtään tiedä, että missä menee mikä. Tää mun keikkaraportti on nyt tullut päätökseensä. Toivottavasti tykkäsit.
Se on moro.